No niin, tulkohan tänne. Sä kävit vähän uimassa, niinkö? Hieno juttu. Se on nyt päin. Hyvä. Kanna kanna. Kanna kanna. No Lili, ei. Ei ota. No niin, siinä oli ensimmäinen lunanlintu. Hieno. Hienosti. Tosi hienosti haitti. Hyvä tyttö. Hyvä. Tuo ukollis. Tuo, tuo tänne. Tänne. Tuo. Kiitos. Ihana. Hyvä. Hyvä. Katsotaanpa tän. Oho, siellä on sieniä. Tatti, yksi olut. Veikö se sinun linnu? Tuo palili tänne. Tuo tänne. Lili. Tänne. Lippe. Tänne näin. Ukko haluaa sen linnun. Tänne. Hei. Ukolle. Kiitos. Kiitti. Siinäpä on mestareille tulossa saunavettä. Sitä hirveesti on, mutta ne hiet saa pois. Taivalta tulee lisää. Niin sä sitä uutta tietä pitkin menet vastaan meidän vanhaa tietä. Joo, kyllä. Joo.
Missä se timppa on? Tuleeko? Haistappa. Mitä timppa? Missä? Ihan on lähellä. Etsi. Timo luokse, missä timppa? Lunaa, missä timppa? Missä Timo? Ku tuolla. On. Etsi. Tiellä. Joo, sitä pitkälle eteenpäin. Eteenpäin me ollaan yhdessä kiistossa. Mikähän ottaa, sitä lähdet eteenpäin. Meet suoraan niin pitkälle, kun tulee vasemmalle ja oikealle. Tie, lähdet oikealle. Oliko vielä kerran oikealle? Taisi olla, me ollaan sen päässä. Tänne asti. Mutta tää, me ollaan täällä jossain tossa. Tossa se mutka, missä... Niin ollaanko me ihan niinku täällä? Ollaan. Siis tästä on lyhyempi matka mennä tonne päin kuin tonne päin. Niin, no ihan, mutta eikö vaan kohdat vaan eksy. Ollaan täällä. Ollessa. Ja toivottavasti se on parin tunnin päästä. Voisi olla ihan ajankohtainen sillä. Pitää ottaa uusi sitten. Olihan niitä vielä.